Katariinalle ihannosta viettää? Katariina ehdottomasti auki. Konsepti vielä siihen, että mitä me sen keksitään, niin on yhtä auki. ja tässä nyt on muutama viikko aikaa miettiä, että mitä tehdään, ja toivottavasti kuningasajatus syntyy, että on kokeiltu lavatanssia ja sun muuta, ja ei ole tainnut olla ihan se paras juttu, niin sitä on joku. Jotain tapahtuu. Jotain tapahtuu joka tapauksessa. Ja tapahtuu ainakin keskiviikkoisin Katariinan kannella, nimittäin Radio Auran aallot valtaa taas Katariinan kannen joka keskiviikko kello 12. Eli luvassa olisi Merirosvo Radion tuotantokausi, joka alkaa jo viikon keskiviikko. Konsepti on Tapio Rauha. Keskiviikkoisen kannen vellaisia soittamassa levyjä. Rannarahvaa. Turkulaisia jokkeksia ja kulttuurihenkilöitä, urheilijoita ja päättäjiä ja kaikkea. Siellä on siis vieraita muutama kappaleena päivän aikana ja lippukisaa, hyvää ilosta meininkiä. Hyvää ruokaa ja hyvää päivänkin.